Tervehdys rakkaat kanavani seurat ja tervetuloa tämän tiistaisen katseluhetken pariin. Mukava nähdä teitä taas siellä ja tervehdys myös niille, jotka seuraavat tätä podcastin muodossa. Ilmat on hieman viilenneet, mutta E3 kuume osoittaa lämpenemisen merkkejä, joten se on myös tarttunut itseasiassa muhun jonkin verran. Muisti on mennyt, en tiedä, onko sanonut tätä, mutta niin piti olla puheenjohtaja, että niin mulla ei ollut pitkään aikaan tai kenties koskaan ollut näin hauskaa seurata kaiken näköisiä paljastuksia ja huhuja siitä, mitä E3 tulee tapahtumaan, joten se on ollut niin kuin jännä fiilis tosiaan ja olen nauttinut tästä odotuksesta, mikä on nytten ensi viikkoa kohtaan, kun E3 polkastaan käyntiin. Palataan E3-fiiliksiin vähän tuossa Fallout-fiilisten myötä, joka on videon pääaiheena, mutta nytten voidaan keskittyä ensin pelikuulumisiin. Wonder Boy The Dragon's Trap on vuoden 11 läpäisty videopeli mulla. Se meni läpi tuossa eräs torstai-perjantai-ilta, kun se nyt oli tuossa, ja sain sen vikan pomon sitten tehtyä pienien ongelmien jälkeen. Peli tuntui olevan liikaa grindaukseen perustuva, että sai hoonattua itselleen parhaan mahdollisen armorin, mutta itse asiassa oli jäänyt missaamatta yksi kohta pelissä, jonka kautta sai paljon kultaa, ja sitten sain helposti ostettua myös sen viimeisen osan tähän kestävään armoriin, ja sen jälkeen se pomotappelu menikin sitten ihan ensimmäisellä yrityksellä uuden armorin kanssa läpitse. Mielipiteeni siitä pelistä mä oon sanonut jo aikaisemminkin näillä videoilla, mutta voin uudestaan sanoa sen, että niin, jos tulee vastaan millä tahansa alustalla Wonder Boy Dragon's Trap, se on julkaistu pleikkarille, boxille ja switchille, varmaan PC:llekin en tiedä, niin suosittelen lämpimästi tasoloikan ystäviä tsekkaamaan sen. Se oli erittäin viihdyttävä tekele, ja toki se pystyy pelaamaan nopeasti läpi, jengi sanoo, että se on joku parin tunnin peli, mutta taisin jotain 7 tuntia sen parissa puuhastella, mikä on tuollaiselle 10 pelille, jonka verran sitä maksoin. Se on aika hyvä hinta mun mielestä, ja kaunis katsoa kuin mikä, ja hyvä pelata, loistava pelattavuus, ja kaunis katsoa, niin jos kaipaatte tasoloikkaa jostain nettikaupasta, niin tutustukaa Wonderboyin tarjontaan. Se oli jees juttu. Sen jälkeen, kun Wonderboy sitten meni läpi, niin totta kai on jälleen kerran edessä mietintämyssyn paikka ja katso, että niin mitä ihmettä rupeaisin nyt sitten pelaamaan. Pikkasen testailin muutamia pelejä, mutta hieman enemmän lähdin sitten testaamaan sitä Far Cry Femman Season Passin mukana tullutta Far Cry 3 Classic Editionia, jota mä oon odottanut jonkin verran pelattavaksi konsolillani. Far Cry 3 on ollut siis mulla ensimmäinen kosketus Far Cry-pelisarjaan, ja toki se on tullut, sitä on tullut pelattua myöhemminkin Pleikkari 3:lla, joka toki sitten teknisesti oli myös aika tökkiväinen, että sen takia se jäi kesken. Vähän hankalampaa oli kyllä odottaa ehkä 3. vai 4. kerran tämä peli, koska se alku on niin tuttua meininkiä itselle, ja ehkä vähän turhauttaakin käydä nämä samat rituaalit läpi siinä, kun tatuointi tulee käteen ja opetellaan vähän näitä kräftäysmeininkejä ja sellaisia, mutta on siinä edelleen siinä tunnelmassa ihan selkeästi omanlaatuinen tunnelma ja se, niin kuin, joka palauttaa muistoja, että minkä takia mä dikkaan Far Cry-pelisarjasta. Teknisiltä osa-alueeltaan tämä remake, tämä Classic Edition, on saanut kyllä aika paljon negatiivista palautetta, ja jengi totta kai internetissä kiroaa sitä, että niin 30 fps, joka ei pysy edes Pleikkari 4 Prolla ylhäällä, niin ei ole oikein hyväksyttävä vuonna 2018. No, tämän pienen hetken perusteella, mitä mä sitä peliä on pelannut, niin se on ihan fine. Mulla ei ole mitään ongelmaa tässä vaiheessa sen kanssa. Kunhan se framerate ei rupea vaan droppaamaan niin paljon, mitä se teki Pleikkari 3:lla, niin kyllä mä sen pystyn sen pelin pelaamaan. Ja muutenkin visuaaliselta ilmeltään en mä kuvittele, että se näyttäisi yhtä niin hyvältä kuin modernit pelit, mutta mä vaan haluan, että se on vähän parempi kuin se Pleikkari 3-versio, niin se riittää mulle. Ja sitä peliä on tarkoitus sitten jatkaa sen mukaan, kun pystyy. En tiedä, onko se nyt synkronikainen sivupeli mulle, mutta ainakin toinen niistä peleistä, mitä mä pelaan tällä hetkellä. Ja tässä vaiheessa en ole vielä pettynyt Far Cry 3 Classic Editionin ollenkaan. Nintendo Switch on pysynyt ahkerassa käytössä tässä taloudessa, ja se niin kävi myös viikonloppuna, koska viikonloppunahan oli tämä Mario Tennis Aces demo-turnaus, jota pääsi pelaamaan tuossa kesäkuun alusta aina sunnuntaille 3. päivään asti. Ja aika laillahan on tuttua meininkin ollut kyllä, että niin mitä Mario Tennis on, että niitä pelejä on tullut pelattua aika monella Nintendo-konsolilla aiemminkin. Eli se on hauskaa
ei edes kauhean kasuaalia puuhaa, vaan kyllä se niin pitää olla vähän niin kuin hoksottimia, kun se pelikentällä sohlaa. Niin mutta se on sitä hauskaa, sopivan haastavaa ja näyttävää tennishupailua. Ei todellakaan mikään perinteinen tennispeli, se niin kuin voi odotukset voi heittää suoraan ikkunasta ulos, vaan niin pienin maustein lisätty hauskaa meininkiä siihen pelattavuuteen. Tosiaan tämä demo Mario Tennis Acesista oli niin kuin sillä, että se pääsi nettiin pelaamaan muita pelejä vastaan. Ja pienen tutorialin jälkeen niin kuin siihen oli aika lailla valmiskin katsomaan, että miten pystyy sitten mätsäytymään muita pelaajia kohtaan. Ja se meni kai ihan hyvin. En mä ollut pettynyt mun saldoon. Mä toki en päässyt pelaamaan niin paljon kuin mä olisin ehkä halunnut, mutta se johtuu siitä, että niin elämässä on muuta tekemistä välillä kuin istua kotona pelaamassa. Mä kävin muualla pelaamassa, mutta kerron sitä seuraavaksi. Joten sunnuntai-iltana sitten enimmäkseen pelailin vähän Mario Tennistä ja kyllä mä tykkäsin. Mä tykkäsin, siinä oli semmoinen niin kuin tosi hyvä fiilis, mutta kuten sanoin, että niin se nettipelissä, kun sitten mä pelasin, niin ainakin tässä vaiheessa tietyissä vastustajissa oli aivan hirveää lagia. Eli se teki käytännössä pelaamisen mahdottomaksi, kun ei liikkunut, ei reagoinut hahmoruudulla mihinkään, että niin kuin siinä niin kuin meni täysin ohi, niin kuin, että ei pysty niin kuin liikkumaan ollenkaan palloonkaan päin, ja se turhautti jonkin verran, mutta onneksi kuitenkin tasapainoksi sain myös ihan täysiä matseja pelattua siinä, jopa sellaisia oikein jännitysnäytelmiäkin pari kappaletta, joten mä olin ihan tyytyväinen siihen mielikuvaan, minkä mä sain kyseisestä pelistä itselleni annettua. Eli Mario Tennis ilmestyy 22. kesäkuuta, ja tässä vaiheessa edelleen silleen, että joo, tämä on hauska peli, ja varmasti hauskempaa vielä niin nettipelillä niin oikeastikin tai kaveria vastaan, että näyttää hyvältä ja pelasi hyvin, joten Mario Tennis on varmasti just sitä, mitä mä odotan sen olevankin. Lauantaina tosiaan tuli mun toinen tutustumiskeikka lautapelien maailmaan. Ja mä olin niiden kavereiden kanssa, mä tein videosta aikanaan aiheen, kun mä kävin tätä lautapelejä pelaamassa niin kuin ensimmäistä kertaa kunnolla. Pelattiin sitä jotain Star Wars, Rebel, Strikers, Alliance, Misfire, World War 2 peliä. Ja se oli sellaista ihan fine hupia. Ja niin kaverini keskustelin, että niin mites Mirko saataisiin sua mukaan enemmän tähän meininkiin, että niin onko jotain, mikä sua kiinnostaisi. Ja mä sanoin, että niin hei, Falloutista on lautapeli myöskin. Että niin miten sitä pääsisi pelaamaan. Ja sinnehän se laitettiin sitten kirjaston varausjonoon, ja siinä meni muutamia kuukausia, kun sen sai sitten pelattavaksi, mutta nyt se on sitten testattu. Eli toki mun oma lähestyminen Fallout-lautapeliä kohtaan oli erilainen kuin näillä mun lautapelifriikki-kavereilla. Eli he tosiaan niin kuin pelaa aktiivisesti näitä pelejä, ja heillä on enemmän tietoa siitä, minkälaisia lautapelit on. Kun taas mun lähestyminen oli Fallout-lautapeliä kohtaan se, että mä haluaisin katsoa, että niin konsolipelien, Fallout-konsolipelien suurena ystävänä, mä haluaisin katsoa, että niin pystyykö tämä lautapeli tuomaan samaa tunnelmaa kuin ne konsolipelit. Ja mä voin sanoa, että niin kyllä pysty. Tosi hyvin tuomaan samaa tunnelmaa tämä lautapeli. Tämä kyseinen lautapeli kuitenkin niin kuin näille lautapelipelaajille oli siinä mielessä ehkä vähän tylsä, koska se on hyvin pelkistettykin se pelitapa, miten sitä pelataan. Eli käytännössä tehtävästä riippumatta aina heitellään sitä kolmea noppaa ja katsotaan, miten käy. Ja tämä on semmoinen vähän niin kuin meininki, kun tehdään tällaisia ison lisenssin lautapelejä, etenkin tämän Falloutin tekijöiden toimesta ja firma, niin ne yleensä laitetaan tähän samaan muottiin, että se on helppo mukauttaa vaikka mihin. Ja se hieman sitten ehkä tylsistytti näitä mun lautapelikavereita, mutta itse mä olin siitä niin kuin tosi otettu siitä meiningistä, että niin oli jännittävää katsoa sitä meininkiä siinä laudalla. Avattiin ruutu ja katsottiin, mitä seuraavaksi löytyy Wastelandissa. Tuttuja paikkoja oli siellä kartalla, johon pääsi vierailemaan ja tappelemaan vihollisia kohtaan. Ja sitten niin kuin sai lisä sivutehtäviä, tehtävien suorittaminen teki susta joko idolized tai vilified,
joka oli tosi hauskaa juttu, koska mulla oli samaisena omana goalina, jokainen pelaa se kortin alku, että mun piti olla human person, mun piti olla niin kuin idolized siellä kentällä. Mutta aina niin kuin sattui tosi paljon, jos tein valitsinkin jonkun sivutehtävässä väärän vaihtoehdon, niin musta tulikin yhtäkkiä paha tyyppi. Ja se teki sellaista jännittävyyttä siihen peliin, ja mä tykkään siitä tosi paljon. Ja se peli olisi voinut jatkua useita tunteja. Et toki meidän niin kuin kaverin kerhohuoneesta piti poistua yhdessä kellon aikaa, mutta se peli olisi voinut jatkua vielä niin kuin toisetkin 4 tuntia siinä. Ja kenties joskus tulee pelattua sitä uudestaan. Mä nousin humalasta, olin kavereista silleen, että niin mulla on hauskaa, että mitä jos mä hommaan sitten peli itselleni, niin pelastatte mukaan tätä toistekin. Niin kyllähän sanovat, että niin joo, kyllä voidaan pelata. Mutta niin heille se ei ole semmoinen peli, niin kuin, että johon keskitytään kunnolla, vaan se on enemmänkin semmoinen juodaan kaljaa ja pelataan tätä peliä. Ja se on mulla ihan totaalisen ok, jos semmoinen peli se olisi, mutta yleensä toi Fallout-lautapeli on ollut semmoinen 79-69 euron kieppeillä, että niin ehkä joskus se voisi napata itselleenkin, että aika vähän selle käytöllähän se jäisi, mutta näitä on niitä muitakin pelejä turhana kaapeissa, että niin toki tämä vie paljon enemmän tilaa. Mutta Fallout-lautapelikokemus oli mulle erittäin miellyttävä ja lämpöinenkin. No sitten voidaan puhua pelikuulumisessa myös siitä, että niin mikä mulla on tuossa selän takana tällä hetkellä, eli nyt kävi näin. Ei siitä todellakaan ole kauaakaan, kun mä sen Xbox One S kävin koukkaamassa ja korvasin sillä mun alkuperäisen Xboxin. Xbox One S on ollut loistava konsoli. Erittäin hyvä konsoli ja mä oon tykännyt siitä tosi paljon. Täyttänyt tehtävänsä paremmin kuin hyvin ja on noussut mun toiseksi mieluisimmaksi konsoliksi täällä mun kotona. Ihan vaan sen takia, että kuten on näissä videoissa sanottu, niin mulla menee palaa taulu tolle saatanan pleikkarille ja sen kovaääniselle puhurille, että se tekee pelaamisesta tosi ärsyttävää. Xboxissa ei ollut mitään sellaisia ongelmia äänen kanssa, että se pitäisi ääntä, vaan se on hiljainen kuin hiiri ja luotettava kuin salmiakki aakkonen. Ja no kuitenkin, että niin vaikka S on ollut tuolla hyllyssä, ja mä sain sen silloin tosi hyvällä hinnalla silloin tarjouksessa, niin mä koen, että se on ollut semmoinen vaan semmoinen pieni väliaskel jonkin aikaa, kunnes mä sitten ehkä sitten nappaan Xbox One X:n, kun on sen aika. Oli toki vaihe, jossa mä olin silleen, että niin, että en mä todellakaan tarvii Xbox One X, että niin Xbox One S käy mulle oikein hyvin. Mä en ole niin hifisteli, että mä kaipaisin ihan parasta mahdollista. Mutta samoin kun kävi sen pleikkari 4 upgradeauksen jälkeen, että mulla oli pakko saada siis PlayStation 4 Pro itselleni, koska sielua kaiversi, kun ei ollutkaan, kun tiedosti, että niin ei ollutkaan hyllyssä se kaikkein paras mahdollinen konsoli, niin samaan tapaan sitten pikkuhiljaa se pisara siellä tiputti ja nakutti mua otsaan, että niin X. Ja se oli aiheuttanut sitten sen, että niin mä olin mun puhelimeen laittanut kirjanmerkkeihin noin 5 verkkokaupan kirjamerkki sivua, että mä seurasin aina päivittäin, että niin missä hinnoissa tämä konsoli liikkuu. Ja hyvin pitkähän se oli sillä, että se oli 429 hinnalla. Ja se oli sen Far Cry 5 aikoihin, niin sitä sai niinku tarjouksessa, että niin Xbox One X, Far Cry 5 ja 3 kuukauden Game Passi, ja tässä oli 3 kuukautta Viaplaytakin päälle, 429, joka oli silleen, että niin aika lähellä on, että hän tarttuisi tähän tarjoukseen. Myös yllättäen GameStopkin oli tarjonnut yhdessä vaiheessa ihan ok hintaan Xbox One X yhden lisäohjaimella, mutta sekin tarjous meni ohi. Joten tänä aamuna sitten, kun mä näin yhtäkkiä vaan sattumalta, että niin meni ihan katsoa Poverin sivuja, ja siellä oli 414, joku ihan älytön hinta tuolla Poverilla, niin kuin, että niin, täysin ei yhtään sen mukana, mitä niitä hintoja oli tottunut näkemään, niin mä olisin, että niin mistä tämä hinnan pudotus nyt yhtäkkiä johtuu, koska se hinta oli noussut takaisin sinne 459 aika monessa paikassa tässä vähän aikaa sitten. No seuraavaksi meni katsomaan sitten Gigaltin sivuja ja silmät revähti auki, kun näki sen hinnan siellä, ja se oli 379 sen hinta tolle Xbox One X:lle. Ja sitten tuli semmoinen punastus, että niin jukolauta, nytkö se tapahtuu? Nytkö mä nappaan ton konsolin itselleni, se konsoli, jota mä olen katsonut näin pitkään? Ja mä tein nössösti, koska mä vaimokkeelle kirjoitin WhatsAppissa silleen, että niin kirjoitin ensin, että niin et suutu mulle. Ja totta kai sain varmaan sillä sitten huomiota
ja sitten kirjoitin, että niin voi olla, että tänään kävelen kotiin uuden konsolin kanssa. Onneksi hänen vastauksensa oli he, ja sanoi, että no, pitäähän niitä konsoleita aina päivittää. Ja se oli silleen, että niin okei, saman tien menin gigantin ja napautin sen, että käyn hakemassa työn jälkeen. Ja nyt se on tossa mun selän takana. Ja kiitos tämän videon teon ja editoinnin, mä en ehdi tekee siltä yhtään mitään tänä päivänä, se menee huomiselle, mutta nyt se on tossa. Ja tällä hinnalla, että niin mä olin ajatellut, että se hinta, tai mä olin veikkaillutkin, että niin E3:n aikaan mä luulen, että niin Microsoft tulee tekemään jotain, että niin ne laskee Xbox One X:n hintaa. Ja kuinka ollakaan, justiin tänään on tullut ilmoitus, että, niin, että nyt tulee tarjous tässä E3:n aikaan, että niin $50 lasketaan Xbox One X:n hintaa, ei kokonaan, mutta niin kuin hetkellisesti. Ja ilmeisesti se myös oli tämän gigantin tarjouksen idea, että niin sen takia se hinta on laskenut sen niin alas, että varmasti moni muukin nettikauppakohta laskee sitä hintaa. En mä kyseenalaista sitä, että niin, mikä tämän toi niin kuin, tämän hinnan, mutta niin mä olen nyt tämän rauhallisin mielin, koska nyt mä tiedän, että niin mulla on markkinoiden tehokkain konsoli itselläni, ja sitten syksyllä, kun on aika päivittää televisiota, niin mulla on parasta mahdollista tehoa antamaan siltä uudelta televisiota parasta mahdollista pelikuvaa. Koska tämä nyt niinku tekee sen, että mä ne oikeasti varmaan rupean niinku auttamatta kääntymään multiplattereissa suosimaan ehdottomasti Xboxia. Koska se on ollut aika pitkään tässä mun mielessä kuitenkin. Ja tämä hankinta vaan niinku vahvistaa, että niin näin tulee tapahtumaan. Eli sitä Xbox One X-kuulumisia, kun siitä on jotain kerrottavaa. Mukana tuli tosiaan 3 kuukautta Game Passiäkin, että niin sitä kautta varmaan tulee tutustuttua joihinkin peleihin vielä lisää, mutta tosiaan niistä sitten myöhemmin kerrotaan, kun on sen aika. Piristävää tehdä videota, kun ei pitkästä aikaa yskitä, kun juttelee pitkään. Videon pääaiheena kuitenkin hyökätään nyt sen aiheen kimppuun, mitä ehkä moni on voinut multa odottaakin. No ainakin joku on voinut odottaa multa. Eli kommenttia liittyen Fallout 76. Lähdetään nyt kuitenkin liikkeelle siitä, että niin miten Fallout-meininki näin kertauksena lähti uudestaan nousuun. Aiemminhan oli ollut juttu, että niin Bethesda oli kertonut, että niin heillä on kaikkein oikein pisin E3-presentaatio tulossa. Ja, mutta sitten oli myös sivulaista tuossa muussa tilaisuudessa, että niin mitään Falloutia ei tulla näkemään tässä tilaisuudessa. Aiemmin oli ollut myös huhuja siitä, tai oli se yksi typerä lappunen huhunen, että niin Nintendo Switchin julkaisu E3-tilaisuuden julkistuksessa olisi Fallout 3 Anniversary Edition. Ja se oli kanssa saanut vähän niin kuin typeränä, vaikka että kuka nyt näihin vuoto-uutisiin lähtee uskomaan, mutta että aina jättää jonkun pienen tuonne takaraivoon mietityttämään. Niin kun sitten 29. päivä toukokuuta pamahti tämä ihana Please Stand By-ilmoitus Bethesdan Twitter-tilille, ja samoihin aikoihin lähti myös liikkeelle heidän Twitch-kanavallaan striimi samalla Please Stand By-kuvalla ja Pip-Boy nukella, niin mun päässä saman tien naksahti, että niin ei ole totta. Nytkö tulee se Fallout 3 Anniversary Edition, että niin tämä on mahtavaa, että niin jos se on pelkästään se, mä oon enemmän kuin tyytyväinen, että niin mä rakastaisin lähteä uudestaan pelaamaan Fallout 3:sta. Twitch-striimiä jatkui reilu vuorokauden ajan, ja en ollut silloin koneen äärellä, kun internet räjähti omalla tavallaan, ja nähtiin uusin tiiseri tulevasta uudesta Fallout-pelistä. Peli kantaa nimeä Fallout 76. Kun mä sitten näin tämän uutisen, että niin tällainen Fallout 76 on tulossa, mun ensireaktio oli pettymys. Mä olin päässäni jo niin lähtenyt uudestaan matkalle Fallout 3:n pariin, ja mä toivoin jo, että niin mä pääsin pelaamaan Fallout 3:sta vaikka Fallout 4:sen näköisenä. Ja sitten kun tosiaan niin kun ei se saanutkaan, niin auttamatta oli vähän semmoinen pieni lannistunut olo. Mutta se fiilis on kaikonnut, ja mä tiedän, että niin Xbox One X:llä menipä sitä kuva pimeäksi. No se on sellaista sitten. Mä tiedän, että niin Xbox One X:n avulla tosiaan mä tulen saamaan pelattua Fallout 3:sta hieman paremman näköisenä, kun on se Xbox One X Enhanced muoto olemassa sitten tuolla valikoissa.
Fallout 76 teaserin aloittaa perinteiseen tyyliin putkeradio, joka räsähtää käyntiä ja lähtee soimaan biisiä. Ja mun korva lähti saman tien kuuntelemaan, että niin mikä sieltä nyt tulee, mikä Inkspotsin kappale sieltä tulee. Mutta ei, sieltä tuli paljon modernimman kuuluista musiikkia. Tuli John Denverin Country Roads Take Me Home kappale, joka antoi saman tien myös vihjettä siitä, että niin kenties tämä uusin peli tapahtuisi tuolla West Virginian seutuvilla, eli kylhiä metsämaisemia ilmeisesti voisi olla odotettavissa tässä pelissä. Mä oon sen teaserin kattanut tässä vaiheessa muutamia kertoja, ja mä olen lukenut netistä kaikennäköisiä spekulaatioita tästä pelistä. Ja se on tietysti hölmöä, että näiden spekulaatioiden avulla mä oon antanut mun odotusten nousta aika korkeallekin. Internetti tietää tässä vaiheessa, että niin tämä tuleva Fallout 76 ei tule olemaan ihan perinteinen Fallout-peli, vaan kyseessä on token online multiplayer-pohjainen videopeli. Tämä totta kai herätti sitten hirveästi närää, jengi rupesi jo vitsailemaan, että haha, Fallout Battle Royale, joka on tässä vasta niin väsynyt vitsi, että se ei enää naurata ketään, jokainen, joka sanoo sen, sen kuuluisi hävetä. Jos sitten miettii, niin kuin, että niin minkälainen tämä peli voisi olla, jos se kuitenkin niin kuin on, näitä eri lähteet on sanonut, että niin, että jos odottaa perinteistä Falloutia, tulee pettymään. Mutta kuitenkin toiset sanoo myös, että, niin, että tämä vaikuttaa peliltä Fallout Shelteriltä, mutta isompana. Ja musta tuntuu, että tämä peli voi olla lähempänä Fallout Shelteriä kuin voisi kuvitellakaan. Eli tämä kuitenkin tämä Vault 76, mihin tämä koko homma perustuu, on aika tunnetussa maineessa Fallout-universumissa. Ja se ilmeisesti avautui niin kuin aikaisemmin kuin yksikään muu voltti, mitä on aiemmissa peleissä avautunut, eli päästään katsomaan maailmaa, Falloutin maailmaa sellaisessa kunnossa, missä me ei ole sitä koskaan ennen nähty. Eli todennäköisesti tulemaan aika helkkarin karua. Ja jos sitten ehkä tämän pelin idea voisi olla se, että niin tämä Vault 76 pitää sitten yllä ja sitä pitää kehittää ja kenties sitten sitä pitää rakentaa ja sitä pitää kutsua sinne ihmisiä mukaan, ihmisiä, jotka sitä tapaat kenties netissä, nettipelissä, niin ei tämä kuulosta mun korvaan, se ei kuulosta yhtään pahalta. Se kuulostaa toki erilaiselta kuin aiemmat Falloutit, mutta ei huonolta millään tavalla. Se, että niin kyseessä olisi iso karu, joku Virginian maastomeininki ja se törmäät siellä toiseen pelaajaan, niin se kuulostaa mun mielestä kivalta. Mullahan on pohjana se, että mä oon aiemminkin sanonut, että mua on aina kiinnostanut pelata tällaisia DayZin tapaisia pelejä tai PlayerUnknown's Battlegroundsia, jos on iso kartta, jossa voi tavata muita pelaajia. Mutta Fallout Vistillä vielä mukaan, niin se tekee sitä erittäin mielenkiintoista. Jos siihen tulee lisäksi jotain metsästystä tai jotain muuta meininkiä, niin ei se kuulosta ollenkaan mun mielestä huonosta. Mun mielestä se kuulostaa koukuttavalta peliltä, joka saa mun mielenkiinnon pitkiksi aikoiksi kiinni ja erittäin tyytyväiseksi pelaajaksi, koska mä niin kuin en, sen, ne puheet voidaan unohtaa tosiaan, että niitä olisi pelkästään nettipeliä. Totta kai mä toivon, että tässä on myös vahva tarina mukana, mutta siihen vaan niin kuin ollaan tuotu mukaan uutta, koska Bethesda haluaa kokeilla jotain uutta tämän pelin kanssa. Tätä nauhoittaessa Bethesdan E3-tilaisuuteen on aikaa reilu viikko, se taisi olla 10. päivä. Ja muistaakseni, että Bethesdalla oli oma aika tuossa E3-sillä. Ja aiemmin kyllä sanoin, että niin mä odotan tänä vuonna E3-sillä Nintendoa, Microsoftia ja Bethesdaa. Ja nyt mä odotan Bethesdaa enemmän kuin mitään muuta. Ja se, mikä mut tekee vielä iloisemmaksi, on se, että niin todennäköisesti tämä peli Bethesdan tyyliin tulee vielä tämän vuoden puolella. Luultavasti siellä Q4, eli joskus lokamarraskuussa varmaan tulee pelattavaksi, ja se tulee aika nopeasti. Ja mä olen valmis ottamaan Fallout 76 vastaan ruusuineen ja risuineen, ja mä tulen pelaamaan sitä mun markkinoiden tehokkaammalla konsolilla, ja siinä vaiheessa kenties uudelta telkkarilta, ja siinä vaiheessa sitten ollaankin jo uuden konsolisukupolven aikakaudella kunnolla tässä mun taloudessa. Ja se on mä oon innoissani siitä pelistä oikeasti. En vaan sen takia, että Fallout on mulle rakas pelisarja, vaan mä oon oikeasti innostani myös siitä, että miten sitä pystytään uudistamaan vielä lisää. Fallout 4 oli kaiken kaikkiaan peli mun mieleen. Mä en ollut ihan kaiken rakentelun fani, mutta varmaan myös sen takia mä en edes kiinnostanut siihen hirveästi huomiota, koska se ei ollut pakolliskoho pelissä. Mutta jos se tuodaan tämä rakennussysteemi uuteen peliin tarkoituksen kanssa,
niin sen kiinnostavuus myöskin kasvaa sen myötä. Joten, ja myös niin kuin näytti tosiaan niin kuin trailerin perusteella ja viisampien ihmisten internetkommenttien perusteella, että tämä peli on puhtaasti tehty sillä samalla moottorilla, mitä Fallout 4 teki, joka oli mun mielestä täysin riittävän näköinen, että mulla ei ole mitään ongelmia pelin kanssa, joka näyttää siltä, mitä Fallout 4 näyttää. Joten mulla ei ole hirveästi kritiikkiä tässä vaiheessa. Mä oon fanipoika, mutta mä yritän pitää jalat maassa, mutta myöskin sen, että niin paljon kuin mä luinkin tästä aiheesta netissä, niin kaikki nämä internetkommentit, jopa ne vihajutut, mitä on taas niin kuin tämmöinen uusi Fallout saanut aikaan, ne ei kuulosta mun korvaan ollenkaan uskottavilta, enkä mä lähde niiden mukaan ollenkaan. Joten, mutta kun, jos tulee aihetta E3-presentaation jälkeen olla kriittinen, niin totta kai mä sanoin sitten seuraavalla videolla, kun puhutaan E3-sista. Mutta mikä on teidän mielipide Fallout 76:sta ja onko ostoslistalla tässä vaiheessa? Jos ei ole, mä uskon, että tarpeeksi moni sen ostaa kuitenkin, että ei Bethesda Falloutin kanssa kyllä miinusta tule tekemään. Nähdään ensi viikolla, rakkaat. Minä rakastan teitä. Moikka.